yhtyköhän Valtonen Aavolle, hyvä. Toinen, S:n kultaus yllätsin oikein peräkkäin. Ei, hävittiin viime vuonna. Äärikkömästä, mutta hyvä, että saatiin kulut käännettyissä. Oli ainakin yleensä erittäin viihdyttävää ja mukavaa katsoa. Mestarit on vaihtunut vuosien varrella aika paljon ja näiden kokoonpano myöskin. Miten teidän laitat, tuletteko pysymään parina pidemmäänkin nyt? No, ainakin näillä suunnitelmilla aletaan pysyä parina tässä ihan eteenpäin, että katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessa. Joo, ja finaalin kaltaisessa hyvää neluria on ihan nautinto katsoa. Nuorten keskuudesta niin nelurit ei ole niinkään suosiossa. Mitä me voitaisiin tehdä, että me saataisiin nelurit enemmän tuonne seuraavalle nuoriin pelaajien asti? Joo, mun mielestä se on kyllä parantunut paljon Suomessa, että seuroissa tarjotaan nelipelivalmennusta enemmän koko ajan. Ja kun mä itse asun Tanskassa, niin siellä on nähnyt, että siellä on ihan yhtä paljon nelutreenejä kuin singelitreenejä niille, jotka haluavat niitä nelutreenejä. Ja se on mun mielestä tosi tärkeää, että saa treenaa sitä pelimuotoa, mitä itse haluat. Eli se on tosiaan ihan yhtä lailla teidän mielestä? Joo, paremmin näyttää, mutta matkaa tietää. Aina kun mennään kisoihin, että ei nyt mitään ihmeellisimpiä tavoitteita ollaan laitettu, mutta aina kisoissa pelataan, kun pystytään. Joo, samaa mieltä. Niin pitkälle aina lähdetään kisassa, kun voidaan päästä ja katsotaan, mihin se riittää. Hyvä, tsemppiä siihen.